Tämä on vuoden ensimmäinen putous! Tällä kaudella on mukana Köpi. Täällä ei saa enää pierasta hississä. Onko kuullut, että miehen kipu on vähän niin kuin naisen, tiedätkö, semmonen niin kuin... Köpi on niin kuin mahtava tyyppi, sehän on semmonen niin kuin vitsinikkari. Sulta tulee vitsiä koko aika, mutta onhan se raskas. Ja Niina? Pip. Minä olen onnen tyttö. Saan olla sitä, mitä oon. Linda Wiklund? Kyllä mä luulen, että Petteri Orpon kotiin mahtuisi ainakin yksi lehmä. Ja Jonttu Kärjäinen? Lehmät seisoo sateessa eikä hallitus tee mitään. Niin. Heiskasen Eino on uutena. Ei, ne on tosissaan. Se ottaa sketsitkin tosi vakavasti. Hei bro, jos siellä tarvit hyvää äijää, ädää mut snapis. Kyllähän sä nyt voit pikku tortut siihen vääntää, sä oot näyttelijä. Tää on ehdottomasti haaste. Joonas on mun tosi hyvä ystävä. Eino Heiskanen. Ei nyt kyllä tuu mieleen, että tunnenko henkilöä. Ja Niklas Pohjola on uutena. Mm. Mulla ei tuota mitään ongelmaa pitää pokkaa. Se taidetaan ottaa uusiksi. Usma Olava. Onks mun tukka hyvin? Mähän on tosi pitkään ollut Nylon Beatin fani. Se hengaa kintereillä koko ajan pyytää nimmareita. Mulla on itse asiassa Usma ja Eerinin kuvia. Hei lopeta. Sketsihahmo kilpailu uudistuu tänä vuonna, mistä mä oon tosi innoissani, koska nyt tullaan näkemään tuplasti enemmän sketsihahmoja. Te päätätte, kumpi niistä hahmoista menee jatkoon. Putous. Lauantaisin 7:30, 20. tammikuuta MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.